Hei hei! Täällä Arlanda. Kuka siellä? Ei mennyt kaikki ihan niinku Strömsössä. Tossa bussissa istuessani kattelin noita mun matkalippuja tuolta verkosta ja huomasin, niin kuin joskus tossa taannoin lehdessäkin luki, että Norvegian myöhästelee ehkä kaikkein eniten. Tässä kävi niin hienosti, että mun lento ei ole kuin vaan 15 tuntia myöhässä, eli lentoyhtiö maksaa mun tän illan hotellin, safkat, ja eikö me tosta huomenna aamulla sitten päästä 4:45 lähtee ilmaan, toivottavasti. Tässä on koettanut saada tonne määränpäähän ilmoitusta, että ei ehkä kannata tulla ihan vielä vastaan. Mut tämmönen koistinen tällä kertaa. Mä pistän taas tosta sitten jotakin infoa, kun selvii. Mut nyt mä lähden kylpyyn ja syömään. Hei hei!